Mikäs? Mä en pelaa tämmöstä peliä. Miksi kaikissa peleissä on tämmönen hyppyääni? Ei tätä ei kauhean paljon kiinnosta. Pus. Tiedättekö tätä laku, minkä nimi on pus? Oot vaan käynyt Hei. Ei ole vaikka mitään. Tämä on hyvin nopea peli kyllä. Tätä mä halusin. Tää on ihan paras peli. Okei. Ei ole ihan oikeesti, ei ole paras peli. Oon mä nyt tässä samassa pelissä. Tuolla auto. Kato, tuolta tulee ihminen. Täällä on ihminen sisällä. Ei. Sä et mene sinne. Sairaala. Onko se nyt mut? Ei kauhean hyvin mennyt tää peli kyllä. Ei kauhean hyvin tollakaan mennyt. Apua. No niin. Elikkäs mun niinku pitää varoa tota ihmistä, katoko. Jos se tulee tuot nyt silleen, niin sitten ei hyvin mene. Missä nyt on? Se on nyt tossa kohtaa. Tietääkö nyt, että mä oon täällä? Menee pois, niin mä vein saata. Kaikkia turpa kiinni. Itse katos. Kattokaa. Ei. Ihan oikeesti. No ei jaksa tämmöistä. Noniin, 3. Joo. Eli mun tavoitte siis on... Mitä mä täällä oon? Siis eikö mä äsken ollut tuolla? Sä menet sinne oikeesti. Mene sinne. Mitä ne autoa varmaan sit? Ne on mulla varmaan. Hetkoone, kattokas. Onks täällä jotakin mulla? Täällä vilkkuu niin. Kuinka? Hei. Tuleeko se? Se vähän niinku kiertelee täällä. Joo, et voi mennä se ohi vaan, kun ei pakko sen päältä mennä. Pakko se auto päättyy mennä. Ei haluu mut.
Mä en sitä kyllä halua. Kattokaa, se vaan tipsuttaa. Se unohti, missä mä oon. Ice cream 24/7. Eikö 5/5 ihan riitä? Ei tuu autoi. Tuolla on valo, niin se varmaan tarkoittaa sitä, mitä tää ottaa. Se on nyt varmaan täällä odottamassa mua. Se on tuolla. Onko tuolla sairaala jotakin mulla? Onko se joku ice cream, että mä saan voimaa ja tiedät missä kaikki tää varattu. Tiedä ainakin missä mun puhelin on aina. Kui vaikea, että menen tuoli. Tai yli. Se on kysyä, kuinka vaikeet on niin menen tästä aukosta. Mitäköhän tätä autoa oikein vaivaa? Joo. Mä näin tänne monta kertaa. Tittirit. Nää tähän. Kun ne katsoo, mikä täällä on jotain jätskipäikkaa varmaan. Joo. Ja nyt kyllä tehdään sillä, että mä teen Park 2. Nyt voitte sanoa moikat, mulla teen Park 2 huomenna vai? Okei, moi moi.